Eli Ollin melamerkkikokoelma. Mennään siinä järjestyksessä, kun ne on siellä printtimateriaalissa tätä Daleleiria varten. Ensimmäisenä huomio, eli tilanteessa, jossa meillä on johtaja tai joku muu haluaa kiinnittää ryhmän huomioon ja viestiä jotain asiaa. Voidaan tehdä kädellä, käsi suoraan ylös. Voidaan tehdä melalla, jos on mela käytössä, niin kuin vesillä on, näkyy kauemmas, mela suoraan ylös. Tai sitten pillillä, mikä on varmaan se tehokkain vaihtoehto, jos on pitkä melontaletka, missä toisa menee edellä ja osa kauempana. Noin sekunnin puhallus pillillä. Sitten, jos on asia hoidettu ja voidaan jatkaa matkaa, niin käytetään mars-mars-merkkiä. Tehdään se armeijatyylistä poiketen avoimella kädellä, koska se näkyy pidemmälle. Liikutetaan kättä pystysuunnassa edestakaisin. Ja silloin voidaan lähteä liikkeelle. Sama melalla taas meillä näkyy kauemmas. Ja rauhallinen pitkä ylös alasin edestakaisin liike. Tai pillillä. Pilli kuuluu kauas. 2 lyhyttä vierusta. No sit jos tarvii kokoontua rantautumatta, tehdään siis lautta siellä vesillä. Käytetään kokoonmerkkiä. Muistaakseni tää oli alijohtajat kokoon, mutta toimii tässä yhteydessä nyt hyvin tämä merkki. Pyöritetään kättä pään päälle, jos se tehdään kädellä. Taas kämmen auki, jotta se näkyy kauemmas. Sama melalla. Melaa pyöritetään pää päälle. Ja nyt on olennaista, että se näyttää pyörivältä liikkeeltä, mutta ei kuitenkaan hätämerkiltä, mihin mennään kohta. Ja tämä tarkoittaa, että kokoonnutaan siellä vesillä yhteen kasaan. Miten se nyt sitten siinä tilanteessa helpoiten onnistuu. Pillillä voidaan tehdä 3 lyhyttä vihellystä. No sitten jos tarvii vaan kärki pysäyttää ja miettiä, että voidaanko jatkaa matkaa vai tarviiko tehdä jotain, mutta ei huoltotoimenpiteitä, mutta ei varsinaisesti vielä ole niin semmoinen tarve, että pitäisi koko porukka saada kasaan, niin X-merkki tarkoittaa, että pysähdytään. Ja tehdään sitten kanssa tonne pään päälle, niin että se näkyy kauas tästä vartalon edestä, niin se on helppo hukata tuohon. X-merkki tonne pään päälle. Voidaan tehdä käsillä, tai sitten jos on 2 melaa käytössä, niin käyttää niitä meloja apuna. No, sitten on semmoinen tavallaan poikkeustilanne, että reittisuunnitelmasta poiketen tarvii jostain syystä rantautua. Esimerkiksi näyttää, että on myrskyt tulossa tai tarvii tehdä joku isompi huoltotoimenpide ennen kuin oli varsinaisesti niin taukoa suunnitteilla, mikä vaatii rantautumisen kokoontumisen sijaan. Ja siihen voidaan käyttää ajoneuvosta nouse merkkiä. Ja se on tämmönen kauhakuormaajan kippi. Ja se täytyy tehdä tuossa vartalon sivulla sillä aina siitä katsojasta katsoja huomioiden, niin että se on katsojalle vartalon sivulla. Sama voidaan tehdä melalla tuossa vartalon sivulla tämmöistä kippiliikettä. Eli se tarkoittaa, että sinne suuntaan mihin näytetään, niin sinne mentäisiin rantaa. No sit jos tarvii vaan kysyä, että onko kaikki hyvin. Esimerkiksi huomannut, että kanotti on heilahtanut sillä jyrkästi tai tuntuu, että siellä on jotain muuta hässinkiä menossa, niin voi vaan kysyä, että onko kaikki hyvin. Siihen tämmönen sukeltajan merkki. Nyrkkiä pään päällä, pientä edestakaisin liikettä. Käytetään kättä ja sitten melalla taas näkyy kauemmas. Se on pään päälle pieni tommonen edestakaisin liike. Ja siinä olennaista, että se näyttää eriltä ja pienemmältä kuin mars-mars. No sitten avun tarve. Heilutetaan melaa isossa kaaressa puolelta toiselle. Tällöin on oikeasti hätä. Mennään sinne
sinne, joka sitä merkkiä näyttää, tai sitten käsillä. Ja se tarkoittaa sitä, että on kiire ja oikea hätä. No sitten tässä Daleleirin melamerkkikokoelmassa saa viesti tuohon laivanupotuspeliin liittyen 2 tämmöistä lentokoneeseen näytettävää merkkiä, millä sinänsä ei tässä enää ole melontakäytössä tarvetta. Mutta jos tarvitsisi viestiä ilmaan, että onko hätä, niin jees, tarvitsen apua, tai sitten no, tämmönen N-kirjaimen muotoinen, niin en tarvitse apua. Ja tässä laivanupotuspelissä niin ne tarkoittaa nyt sitten kyllä ja ei, vaan että osu taikka ei osunut se viesti, joka lähetettiin. Ja nyt näitä jos käytettäisiin sitten tositilanteessa melontaretkujen kesken, on esimerkiksi tilanne, että sanotaan vaikka, että on kuuma päivä ja joku melojista siellä melontaletkassa on kokee huonovointia ja tarvii sen takia rantautua sitten juomaan ja pitää pientä taukoa. Niin se viesti menisi sitten, että huomio, sinne koko retkikunnan huomio pitäisi saada koottua. Sitten näyttää suuntaa, että mihin ollaan menossa ja rantautuminen ja sitten vielä sen jälkeen, kun se rantautumisviesti näytetty, niin mars. Ja viestiä näytetään aina niin pitkään, että muut toistaa se. Ja nyt tyypillisesti melontaretken johtaja olisi siellä jossain kanottionon puolivälin paikkeilla, että näkee sekä eteen että taakse hyvin. Niin kannattaa näyttää sekä huomioon melalla, mutta myös pillillä, että kaikki varmasti se huomaa. Ja sitten kun on katsonut siinä ympärilleen, huomaa, että koko melontaretkikunta on vähän pysähtynyt, toistanut se huomiomerkin, eli siellä on etumelojalla melo pystyssä, skarppaa, että mitä sieltä melontaretken johtaja laittaa viestiä ja takameloja pitää sitten kanottia paikallaan. Ja sitten voi ruveta näyttää seuraavaa viestiä. Ja nyt mä haluan esimerkiksi, että tuolla on hyvä ranta. Näytän suunnan sinne. Ja sitten kun on kaikki näyttänyt samaan suuntaan, näytetään, että sinne rantaudutaan. Ja taas kun kaikki toistaa tätä mun merkkiä, ovat ymmärtäneet, että rantaudutaan, niin se voi näyttää, että mars. Ja sen jälkeen lähdettäisiin meloon sinne.